ohjelman panin taas. Tai mikä tää on. No, äsken täytyy keskeyttää, mutta en minä voi sitä laittaa YouTubeen. Mutta tämän videon minä laitan. Minä teen appelsiini. Joku mehua. Nyt ei ole kuin vain yksi tämmönen sonta käytettävissä. Ja toisen mä käytin. Sitten täytyy ottaa, että noin mehut imeytyy tuonne ihan kaikki. Valmis. Sitten ohjelma loppuu.